Asunnottomuus hankaloittaa ihmisen elämää usealla eri osa-alueella. Asunnottomuutta kokevan tavatessa henkilö, johon hän ihastuu, astuu esiin pulmia, joita ei muissa tilanteissa parisuhteen alkutaipaleella edes joudu kohtaamaan. Yöpaikka on äärimmäisen hankalaa saada mistään kahdelle yhtä aikaa, ja jos sellainen onnistuisikin, halailu peiton alla usein on vain kaukainen haave, sillä vieressä saattaa olla muitakin nukkumassa. Paikkoja, joissa juuri ihastuneet saavat puherella ja tutustua toisiinsa rauhassa ilman keskeytyksiä tai katseita, ei ole nimeksikään. Mihin sinä itse veisit ihastuksesi silloin, kun avaimia omaan huoneistoon ei ole, tai hotellit ja hostelit eivät taloudellisesti ole vaihtoehtona? Jokaisella meillä on oikeus saada tuntea ihastuminen sekä löytää itselleen kumppani, jonka kanssa jakaa ilonsa sekä ne harmaatkin hetket. Myös asunnottomuutta kokevalla ihmisellä on samat oikeudet, tunteet ja ajatukset kuin meillä kaikilla muillakin.